chia, täysjyvä tortilla, lettu, polar, vähemmän suolaa, 15, juustoa, Kariniemen paahdettuja kanasuikaleita, kreikkalaista salaattia ja ennen tämän kreikkalaisen salaatin laittoa mikrotin vähän aikaa, mutta ilmeisesti en tarpeeksi, koska juustokaan ei oikein sulanut kunnolla. No, eihän se nyt niin vaarallista ole. Noi on noi paahdetut kanasuikaleet nimittäin todellakin valmiiksi kypsennettyjä. Eli voi syödä ihan vaikka kylmiltään. Joo, tämä on... tämä on kuulkaas sellainen pikainen nälän herättäjä. Ja todennäköisesti tässä nyt tulee näitä useamman syömään. Nämä ei ole mitään kauhean isokokoisia ja näihin ei mahdu kyllä täytettä mahdottomia määriä. Mutta on, sinä te voi tehdä mahdottomia määriä sitten syötäväksi. Eikö näin? Kokeillaan, saanko edes kiinni. Nam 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 nam. Näet, jos sanotaan 3-4 syö, niin eiköhän nälkä ala heräilemään. Teettekö muuten koskaan? Nyt on aamupäivä, niin sellaista niin kuin nälän herättelyruokkaa kautta ruoan valmistusruokkaa, millä saa sellaisen oikein kunnon raivohärän. Sitten ne vetää iltapäivällä kunnon setit. Kauvaahan se ei pysynyt kasassa. On hyvä, on. Tulkaapa illalla 21.30 taas. VR, hyvää jutustelua. Ja voi olla, että kokeillaan pikku höpöttelyjuttukin. Tarkoitan napsuttelu, bönten aukaisu. Sen näkee. Olipa hieno juttu. Hei, 9:30 illalla. Tervetuloa taas kerran. Moi, jente.